Muumipappa ja muumimamma, täältä tullaan! Esiin sieltä! Poliisimestari, mitä ihmettä sinä täällä mellastat? Pitäkää silmät auki ja pysykää sisällä. Näkemiin ja hyvästi. Kispis. Huomenta, muumipappa. Huomenta, olet varhain jalkeilla. Nukkuuko muumipeikko vielä? Juu. Häntä. Miltä tuntuu? Onko kipuja? On. Rinnassa. Näytät kurjalta. Ai, paljon mahdollista. Kiitos vain. Sinä kun vielä tulet niin hirvittävän kipeäksi, jos sairastut. No sellainenhan minä olen. Muumipeikko, Mitä? kai me nousemme aamulla ylös. No, me heräsimme tänään. Mutta me emme tiedä huomisesta. Emme tietenkään. Siksi onkin tavattoman mielenkiintoista nähdä, mitä tapahtuu. Isä! Isä! Mikä hätänä? Saitko verenmyrkytyksen? Muuten, kuinkas pikkumies? Joko sinä voit paremmin? Minulla on epämiellyttävä olo, kun Myy on niin hiljainen. Parempi, että pitää suunsa kiinni. Pshu! Minä en ole nähnyt Myytä tuollaisena. Myy on sairastunut vakavasti. Ai, sinäkin olet huomannut. Niiskuneiti, sinä sitten olet hoksaavainen. Minulla on tosiaan sellainen tunne, että pikkumyyllä on kovia kipuja. Häneltä on mennyt ruokahalukin tyystin. Arvasin sen. Yritättehän olla kilttejä pikkumyylle. Minä ainakin yritän. Pappa, toin sinulle kuumaa maitoa. Miten sinä nyt voit? Huonosti. Kuumetta ei ainakaan enää ole. Jos sipulimaito niin kauan kuin se on kuumaa. Olin niin väsynyt, etten jaksanut avata ovea. Odotin, että sinä tulet avaamaan, ja odottaessani ilmeisesti nukahdin. Herätit minut. Eriskummallista. Mars heti vuoteeseen. Pappa kulta, minä tottelen. Olen tavattoman huolestunut terveydentilastani. Minä olen kuoleman sairas. Sanokaa suoraan, kuinka paljon minulla on elinaikaa. Kaikki me kuolemme ennemmin tai myöhemmin. Voi luoja, hauskaa kuultavaa totisesti. Katsokaapas näitä erikoislääkkeitä. Luulin, että päiväni ovat jo luetut, joten sijoitin kaikki rahani kalliisiin lääkkeisiin. Mainiota, tuokaa siis arkku vierelleni. Hyvä on. Löytyisikö parannuskeino isoäitisi Vihkosesta vuoren varmat kotilääkkeet? Suoralta kädeltä en muista, mutta katsotaan. Minä uskon lääkkeen voimaan. Tiedän sen, kultaseni. Paha silmä, raskas mielisyys, riippuva häntä. Siinä. Miten näistä voi olla apua? Näyttävät ihan tavallisilta kasveilta. Tavallisia ne ovatkin, mutta ne täytyy poimia uuden kuun aikaan tähtien loisteessa. Isoäiti tiesi yhtä ja toista lääketieteestä. Valmistiko isoäiti tätä lääkettä jollekin? Voi hyvinkin olla. Nyt nämä varmaankin riittävät. Resepti oli kirjoitettu vihon loppupuolelle vapisevalla käsialalla. Toivottavasti lääke tepsii. Isoäidin reseptit tepsivät aina.
Minä tiedän. Minun on vaikea uskoa, että juoma tepsii. Onhan se isoäidin lääkettä. No niin, ja nyt joutuin vuoteeseen, Muumipeikko. Hyvää yötä. Ei, voi ei. Herätkää äiti ja isä ihan kamalaa. Jokos sinä voit paremmin? Juu, mutta katsokaas. Hyvä tavaton. Taivaan talikynttilät, miten siinä noin kävi? Minä en ole ikinä nähnyt tuommoista. Oi, kultainen häntä. Äiti, mitä minä teen? Ällistyttävä juttu. Ei kai isoäidille sattunut virhettä? Kaikki ovat täällä. Niin ovat! Isä, tule tänne! Olemme pulassa! Ja mikäs väenkokous täällä on? Muistakaa pitää ovet ja ikkunat tiiviisti kiinni. Se onkin tärkeää. Kuulittehan mitä poliisi sanoi, lähtikää! Tilanne alkaa ryöstäytyä käsistä. Sinä olet luullakseni oikeassa. Tämäpäs on kovin pulmallista. Hyvä tavaton. En kertonut, että lääkkeestä voi tulla sivuvaikutuksia, mutta ne häviävät parissa viikossa. Ai. Keksitkö jotain parempaa? Jospa odotetaan vielä. Vaikuttaa vakavalta. Tiedätkö sinä siitä jotain? Tuskin, mutta älä sure, muumimamma. Kyllä tuo kuume menee vähitellen ohi. Päässäni suhisee ja muutenkin minulla on jokseenkin mutera ollut. Kertokaa, miten kauan olen jo maannut täällä. Alkaa olla viikonpäivät. Jo viikko. Muumipappa. No mitä? Ehkä minun pitäisi ottaa juotavaa. Annan teille mehua. Tuon ensimmäisen mehulasillisen jälkeen kullanetsijän kunto alkoi kohentua. Mummo, Nyt minä lähden kotiin. Makaaminen saa riittää. oletko jo terve? Rupisammakon maiti parantaa minut. Ai, muumit ovat uhka noidille. Isoäidin lääke vei kuumeen, mutta hän on kovin väsynyt. Lepo tekee hänelle hyvää. Huomenna saa vihdoin nousta ylös. Oi, minä olisin voinut nousta jo tänään, mutta veljeni ei antanut lupaa. Tunnettehan Muumipapan. Kun hän sairastuu, hän ottaa sen niin vakavasti. No ja nyt hän haluaa kertoa teille nuoruudestaan. Odotellaan, että isoäidin lääke vaikuttaa. Lääkkeen pitäisi tehota parissa tunnissa. Mitä sinä siellä kuistilla kykit? Seis, et saa tulla! Mitä? En kuullut, mitä sanoit. Älä tule lähemmäs! Jätä nuuskamuikkunen rauhaan. Älä sure. En pääse ulos enää ollenkaan. Kyllä te jotenkin selviätte. Koko Muumilaakso tarkkailee, miten hoidamme meille langenneen velvollisuuden. Meneekö kauan? Voi mennäkin. Kului melkein viikko. Muumipeikko oli tehnyt kaikkea, mitä sisällä voi tehdä. Nyt hän oli uppoutunut lukemaan romanttisia tarinoita. No mitä halvattua, ethän sinä ole ollut asialla. Joku on mennyt peukaloimaan tekstiäni. No kuka? Ja sitä minä kysyn ja vielä keskellä yötä. Muumipeikko, et kai se ollut sinä? Nuo pyhät luut ovat avanneet käärin liinansa. Ja minun sydämeni... Mitä tuo on? Ai sinä? Minä? Enkä saa sitten kertoa kenellekään, vai? Niin. Minä en tiedä mitään. Etpä tietenkään. Kuka? Pitkästyttävää. Meidän pitää tehdä jotain. Mitä esimerkiksi? Olemme jo tehneet kaikkea. Teitä on 3, ettekä te keksi mitään tekemistä. No keksitkö itse muuta kuin heinäsirkkojen pyydystämistä? Ainahan tekemistä löytyy.
No joskus elämä on pitkäveteistä. Voi vierähtää viikkokin. Ai viikko! Minun hermoni eivät kestä niin pitkään. Oli oikea mörkö. Ei ollut. Kunhan hourit. Muumipeikko. Eikö vain niiskuneiti? Uskokaa nyt, se oli mörkö. Hei, myy, odota. Hoi myy. Kuulostaa siltä, kuin nuori polvi olisi keksinyt aivan uuden leikin. Paperia. Pappa, täältä tulee kahvia. Voi kiitos. Mamma! Mitä nyt kultaa? Paperi loppui jo. Mitä kummaa sinä puuhaat? Aion mennä vajaan katsomaan niiskua. Tule mukaan. Tule. Tiedät aivan hyvin, ettei niisku päästä meitä sinne. Päästääpäs. Tänään hän päästää. Hän on aina ennen käännyttänyt minut takaisin. No ensin niisku sanoi jyrkästi ei, mutta kun minä kerroin, miten sairas olet ja me emme ehkä saisi pitää sinua enää kauan keskuudessa, meni nisku. En minä niin sairas ole. Hauska kuulla. Oi tiedäthän sinä, että masentuneet henkilöt tekevät joskus epätoivoisia tekoja. Isä, eikö keittiö ole suoraan alapuolella? On, mutta mitä aiot tehdä? En käsitä tätä touhua. Minun pitäisi varmaan mennä kitkemään puutarhaa. Edellisestä kerrasta on pitkä aika. Outoa. Sisään. Huomenta, Muumipeikko. Hyvää huomenta. Olet aikainen. Mitä sinä teet? Katson kohtaloa korteista. Sittenhän minä tulin sopivasti. Kerro minun kohtalostani. Isä, oletko nähnyt niiskuneitiä? Olen. Hän on tullut pöhköksi. Miten niiskuneiti voi? Muuten hyvin, mutta hän kuvittelee olevansa prinsessa. Voiko se olla vaarallista? En usko. Kun hän huomeaamuna herää, hänen muistinsa on voinut palata, eikä baldakiinia enää sitten tarvita. Toivotaan parasta. Mitä jos hänen muistinsa ei ole palannut? Jaa, se nähdään sitten. Murtovaras on tyrmännyt muumipapaan! Muumipeikko! Mikä kumma Nipsuun on mennyt? Nipsu haluaa laskea katolla liukumäkeä. Minä olen huolissani. Mistä? Äidistä. Hän käyttäytyy oudosti. Ai sinäkin olet huomannut. Muumipeikko arvelee, että sinulla on ongelmia. Hän on käsittänyt jotain väärin niin kuin sinäkin. Kaikki on erinomaisesti. Puhu mitä puhut. Nisku ei saa hypätä kallion etelärinteeltä. Oi, hän on sitä tyyppiä. Hyppäsin menestyksellisesti talon katolta. Satuitko näkemään? Näin sattunut. Haluan murtaa elämäni yksitoikkoisen päiväjärjestyksen. Yksitoikkoisen? Niin, nousen aamulla, peseydyn, syön aamiaista, syön lounasta, otan nokoset, syön päivällistä, menen nukkumaan. Joka päivä samaa. No voi hyvänen aika. Muistelmat vai? Kirjoittaminen kangertelee. Ai. Miten tässä uinuvassa idyllissa voisikaan kirjoittaa? Miten niin? Menossa on nuoruuteni tylsä vaihe. Hyvänen aika. Liioittelet. Runoilin. Runosi olivat varmasti hyviä. Nimet eivät merkitse mitään, tulppaani tai hortensia siitä 5. Mutta kuunnelkaas tätä. Missä nimen merkitys? Se mitä ruusuksi sanotaan toisen nimisenäkin yhtä suloisesti tuoksuisi. Voi mätä! Kamali, minun on pantava toimeksi. Hop, hop, hop. Tämä huolenaihe on vähäinen.
Älä sinä turhaan huolehdi minusta. Kultaseni, mitä aiot tehdä tänään? Tuskinpa mitään erikoista. Luuletko, että voisit korjata ompelukoneen? Ai, ompelukoneen. Minä olen erittäin kätevä kaikissa kodinkoneiden ja laitteiden korjaustöissä. Kas noin. Jaa. Ei sinun olisi tarvinnut irrottaa kaikkia osia. Kun minä teen jotain, teen sen kunnolla. Eiköhän tämä tästä... Oja. Ei mitään hätää, ei mitään hätää. Senkin pahuus, ala palaa. Mamma! Mikä hätä? Munakenno! Minulla on valtava inspiraatio. Nyt haen enää maalaustelineen ja siveltimiä ja sitten työhön. Mikä pappaa taas vaivaa? Isä ryhtyy taiteilijaksi. Inhoan sitä. Se on ruma. Mutta pappa. Olen ilmeisesti liian älykäs maalariksi. Katsotaanpa. Sopii Prikulle! Siinä se nyt on. Ei se näytä yhtään samalta kuin ennen. No jaa, siinä voit olla oikeassa. Luulenpa, että me olemme koonneet hyvin merkittävän koneen. Se sen täytyy olla. Nimittäin sellainen aikakone. Olen lukenut siitä, mutta että niitä on oikeasti. Aikakoneen. Se vie menneisyyteen tai tulevaisuuteen, minne vain haluaa. Parasta lähteä pois. Mieluummin heti paikalla. Kokonainen vuosi oli kulunut ja oli jälleen kesä. Kaikki on nyt ohi. Tältä tuntuu kai hurrikaanin jälkeen.